No niin. Vauhdilla tullaan. Tässä on Noona ja Keke. No niin. Pissaa sitten mun saappaillekin. Eli molemmat on siperiahaskeja. Mun ensimmäinen koira oli semmoinen sekarotunen Bella. Se oli hyvin pieni. Siinä oli Gorgia ja Tibetin Spaniel. Ja jossain vaiheessa rupesin miettimään, että minkä rotusen koiran seuraavaksi haluan. Niin Husky sitten tuli mieleen sen takia, että se on tämmöinen alkukantainen koira, joka tykkää kovasti ulkoilusta. Siinä. Istu alas. Istu. Eli meillä on 4 paria tässä ja ensimmäisenä on johtajakoirat. Sitten periaatteessa noi, jotka on tuolla ihan viimeisempänä, niin ne on sitten pyöräparin koirat. Semmoiset, jotka on oikein kunnolla tekee töitä ja sitten taas johtajapari on se aivo koko porukan takana. Mars, mars. Mun eka Husky tuli tuossa joskus helmikuussa 95, eli siitä rupeaa olemaan jo 12 vuotta aikaa. Ja tää on yksi niistä harrastuksista, mihin on päässyt mukaan sitten, että aina välillä ajetaan valjakollakin. Kaverikoirat ja teidän ohjaajassakin tunnistatte, jos näette, niin on oranssista huivista. Ja seuraavana tänne areenalle astelee siperianhusky Noona, joka on myöskin seniori-ikäinen kaverikoira, kuten niin monet ansioituneet kaverikoirat. Joo, odota ihan pikku hetki. Noona saa vähän palkintoja siitä, kun hän on toiminut kaverikoirana nyt jo. Mitäs tässä nyt tulee? 2 vuotta. Ja nyt sitten näitä, jotka koulutettiin viimeksi Turussa, niin heillä on kiertynyt niin paljon käyntejä, niin pikkasta palkintoa siitä, mitä on tullut tehty. Toi suu auki peuhaaminen on hyvin tyypillistä Huskylle, että joskus aikana, kun katsoin ensimmäisiä kertoja, niin näytti aika hurjalta ja välillä hampaatkin kolisee yhteen, mutta se on niille ominaista. Muuten niin Husky on semmoinen ihanan vilkas ja sosiaalinen koira, että totta kai niissäkin löytyy paljon yksilöllisiä eroja. Mutta semmoinen ihminen, joka tykkää kovasti ulkoilla ja ei välitä siitä, vaikka koira ei välttämättä ihan aina tottele 100%, niin on ihan hyvä vaihtoehto.